Mä yritän lyhkäisesti tuoda sen, saanko tuoda sen asian vielä esille? Niin se kapsa juttu vai? Joo, nimittäin tämä on aika mielenkiintoinen juttu. Nyt mä en halua nostattaa riitaa, eikä teidän tarvitse sanoa äänessä mitään, mutta... Ja ehkä on parempi, että... Tai en mä tiedä. Mutta te tiedätte, että temppelistä on ollut paljon kiistaa, missä temppeli sijaitsee. Ja nyt me katsotaan, missä temppeli sijaitsi. Tässä on nytten Daavidin aikainen tapahtuma, se tulee esille tästä. Kattokaa, mitä Raamattu sanoo. Jumala lähetti enkelin Jerusalemin vastaan tuhoamaan sitä. Tiedätkö, mikä tämä Jerusalem? Toisessa kohtaa Raamattu sanoo Jerusalemin Daavidin kaupungin Sion. On yksi sama asia. Tämä Jerusalem on sama kuin Daavidin kaupunki. Se pieni Daavidin kaupunki, joka oli Salomon ja Daavidin aikana, joka oli hyvin pieni siihen Jerusalemin, mikä nyt on. Niin tässä sanotaan, että Jumala lähetti enkelin Jerusalemin vastaan tuhoamaan sitä. Ja kun se sitä tuhosi, katsoi Herra siihen ja katui sitä pahaa ja sanoi tuhoenkeli, jo riittää, laske kätesi alas. Kun Jerusalemia tuhottiin, ja missä kohtaa hän oli tuhoamassa? Ja Herran enkeli seisoi silloin jebusalaisen Ornanin puimatanteen luona. Puimatanner oli Jerusalemin kaupungissa, Daavidin kaupungissa. Tässä sanotaan selkeästi. Enkeli oli hävittämässä Jerusalemia, mutta sitten pysähtyi, kun sitä Jerusalemia hävitettiin, pysähtyi Ornanin puimatantarelle, joka oli siellä kaupungissa, Jerusalemissa, Daavidin kaupungissa. Ja sitten katsotaan, mitä Paavali, kun Daavid sanoo. Daavid nosti silmänsä, näki Herran enkelin seisovan maan ja taivaan välillä. Kädessänsä paljastettu miekka ojennettu Jerusalemin yli. Ornanin puimatantarelle oli siellä Jerusalemissa. Temppeli oli Daavidin kaupungissa, Jerusalemissa. Me katsotaan kohta se kartasta. Mutta mennään eteenpäin. Nyt Daavid puhuu tässä näin ja kertoo asioita. Katsotaan, jos mä löydän sen. Daavid meni sinne, katsotaan. No sanotaan näin, että hän meni sinne Ornanin puimatantereen luokse. Ja sitten yritti ostaa sitä. Mutta sitten ei se ihan mennä niin kuin hän halusi, mutta katsotaan tuosta. Siihen aikaan, kun Daavid näki, että Herra oli kuullut häntä jebusalaisen Ornanin puimatantere, uhrasi hän siellä. Eli Jerusalemissa Daavidin kaupungissa täällä oli tämä puimatantere. Ja sitten katsokaa, kun mennään seuraavaan kohtaan. Hän oli peljästynyt Herran enkelin miekkaa siellä Jerusalemissa. Näki sen. Ja sitten hän on siellä Ornanin puimatantereella, Daavid, ja hän sanoo, tässä olkoon Herran Jumalan temppeli. Missä se oli? Daavidin kaupungissa Jerusalemissa. Tässä sanotaan se selkeästi. Ja nyt mennään katsomaan sitten karttaa vähän. Tämä on kiistaton kartta. Tästä ei ole kiistaa. Täällä on temppelivuori tässä. Tämä sinne on temppelivuori. Temppeli, sitten tässä oli sen aikainen Daavidin ja Salomon aikainen kaupunki, Jerusalem. Se oli noimpia, nyt se on täällä kaikkialla. Mutta täällä oli se Jerusalemin ja täällä oli Ornanin puimatanner. Ja tässä välissä on Ofel-niminen paikka. Ofel on tämän temppelivuoren ja Daavidin kaupungin välissä. Ja kaikki riippumatta siitä, mitä he uskoo temppelin paikassa, niin kaikki todistaa, että tämä kartta on oikein. Elikkä... Nyt me nähdään, että se temppeli oli täällä. Ja tässä sanotaan Daavidin palatsi. Ja jos katsottaisiin Raamattua, niin Raamattu puhuu, että palatsista, vai oliko se temppelistä, jommasta kummasta mentiin portin kautta. Se taisi olla palatsista mentiin temppelin kautta. Palatsista mentiin portin kautta temppeliin. Tai päinvastoin. Eli ne oli vierekkäin. Raamattu sanoo, että Herra on kansansa kuningas. Ja Jumala asuu temppelissä. Ja sen takia kuninkaan linna, joka on esikuvaa. Kaikki nämä esikuvaa Jumalasta. Kaikki mitä Raamattu puhuu, niin on esikuvaa Jumalasta ja se millä hän on, mitä hän toimii. Sen takia kuninkaan linna ja temppeli oli vierekkäin. Mihin ne meinaat sen kolmannen temppelin nyt rakentaa? No mä sanon näin nyt. Katsotaan kohta toinen kuva. Mutta mä sanon näin, että
Tätä mä sanon varmasti. Nyt mä sanon, että tässä on tämmönen, otetaan tänne mennään etelään, tänne päin, tänne mennään pohjoiseen, tänne mennään länteen, tänne mennään itään. Ja täällä on sitten se pian Al-Aqsa-moskeja ja täällä on Kalliomoskeja. Ja täällä pohjoissuunnassa idässä on alue, jonne se voidaan rakentaa. Sitten täällä on aluetta, täällä tai täällä. Mä nyt en sano, mutta siellä on alueita selkeitä, minne se voidaan rakentaa. Ja nyt mä sanon teille semmoisen skenaarion, miten se voisi toteutua. Mutta mä nyt sanon näin, että tämä ei ole mikään totuus eikä Jumalalta tullut sana. Vaan se on mun pähkäily ja yleensä mä en pähkäile. Koska ei mitään järkeä pähkäillä. On parempi uskoa totuutta eikä liikaa rasittaa itseä. Ja jäädä kiinni johonkin asiaan. Asiat tapahtuu, mille tapahtuu. Mutta tässä mulla tuli semmoinen pien pähkäily. Ja nytten, kun tulee Trumpin rauhan suunnitelma. Jos se tulee 17. päivä on Israelin vaalit, ja sen jälkeen, tiedätkö sitten, on sanottu, että Trumpi vuosisadan diili rauhansopimuksen tulee julkistamaan niiden päivien jälkeen. Ja nytten joko tässä Trumpin rauhansopimuksessa tai jossakin sen jälkeen tulee tapahtumaan sillä tavalla, että Jerusalemi, Itä-Jerusalemi, annetaan palestiinalaisille. Itä-Jerusalemin lohkotaan palestiinalaisten pääkaupungiksi. Ja sitten Gaasa tuolta ja länsiranta, niistä tulee palestiinalainen valtio. Ja sitten tähän johdannaisena on seurannut tätä asiaa. Sitä ei ole vielä sanottu tätä rauhansopimusta, mutta nämä neuvottelijat on sanonut sen verran, että molemmat joutuu tekemään kompromisseja, raskaita kompromisseja. Se ei ole helppo kummallekaan osapuolelle. Kompromissi on molempien tehtävä, että saadaan rauha. Mikä on se juutalaisten kompromissi? He luopuu Itä-Jerusalemista. He luopuu oman maan alueesta, mikä kuuluu heille. Että Gaasaa, länsirantaa, tulee palestinalainen valtio. Mikä on palestinalaisten kompromissi? Niitä voisi olla monta. Yksi olisi semmoinen, että hei, antakaa juutalaisten rakentaa se temppeli tähän. Juutalaiset on luopunut Itä-Jerusalemista, ne on luopunut omista maistaan. Teillä on vähemmän luovutettavaa, pian pala tuolta. Näin voisi tapahtua. Mä en sano sitä, että se tulee tapahtumaan, mutta voi olla todennäköistä, mutta tämä ei ole mikään tasavarma. Ja sitten ihan lyhkäinen juttu tähän vielä. Tässä kun oli tämä temppeli ja täältä Kiihonin lähteestä juoksi sitten vesi, niin se oli maanalainen. Se meni maanalla tuonne, tiedätkö, se temppelialueelle kaupunkiin. Niin tiedätkö mitä? Tämä nykyinen Jerusalemi, niin se on kymmeniä metriä ylempänä maapinnan taso, kun oli Salomonin aikana ja myös Jeesuksen aikana. Eli nyt kun sä katot tätä nykyistä maanmuotoa, niin sä et pysty ymmärtämään sitä, että minkälainen se oikeasti on ollut. Mutta tiedätkö, mitä mä koen? Tutkikaa, koetelkaa. Kun se temppelin paikka oli täällä, oikea temppelin paikka. Ja Jumala purki vanhan liiton ja sen temppelijärjestyksen. Nyt sä oot Jumalan temppeli. Jumala asuu nyt sinussa, joka oot pelastettu Jumalan armosta. Sä olet Jumalan temppeli. Ja se on iankaikkisesti pois pyyhitty se vanhan liiton järjestys temppeli. Nyt tää on mun pähkäily, mitä ei saisi tehdä. Minä uskon ja ajattelen näin, että Jumala on sallinnut, että tähän on tullut niin paljon maata päälle, että kukaan ei voi koskaan enää rakentaa sen oikealle paikalle sitä sen takia, kun se on kumoutunut iankaikkisesti se liitto. Jumala ei salli enää, että se rakennetaan sinne. Ja sen takia ihmisten sydämet on hairahtunut tänne väärään paikkaan. Koska kaikki, minkä valhe tekee, se tekee alusta loppuun saakka valheesta käsin. Ja Jumala varmisti sen, että sinne ei mitenkään voida rakentaa. Vaikka se rakennettaisi tonne, mitä mä en usko, niin siellä on maata päällä. Ei päästä siihen alkuperäiseen paikkaan. Se maasto on muuttunut. Mutta tällä tavalla mä niin kuin uskon ajattelen, mutta sallitteko hei tästä, että mä näytän teille toisen kuvan, sitten lopetan. Ja tähän liittyen, tähän temppeliin, koska tää on aika tärkeä asia. Sitten mä nopeasti sanon jonkun jutun ja katsotaan, kun mä löydän sen. Tästä tulee seuraava mielenkiintoinen juttu. Kattokaa, mitä Jeesus sanoo. Ootas. Kattokaa tuossa, mitä Jeesus sanoo.
Markus 13.3. Kun hän istui Öljymäellä, Jeesus. Kun hän istui Öljymäellä, vastapäätä pyhäkkö. Tämä pyhäkkösana on temppelisana. Jeesus oli Öljymäellä, istui siellä ja vastapäätä oli Jumalan temppeli. Jerusalemin temppeli. Mä en ollut koskaan aikaisemmin ymmärtänyt tätä, vaikka mä olen monta kertaa. Sitten yksi kerta mä tajusin, että hetkinen, tässähän se sanotaan. No sitten mä tein semmoisen pienen tutkimuksen. Hain ilmakuva netistä. Tiedätkö, mikä paikka tässä on? Siinä lukee Öljymäki. Tästä mennään tähän. Tämä alue, mikä tässä on, tämä oli vanhaa Daavidin kaupunkia, tämä alue. Ja täällä oli temppelin paikka. Tässä on se Ofel, mitä me katsottiin. Ofelin alue oli tässä. Ja tässä on sitten, tiedät sä, niin kuin temppelin vuoren huippu. Ja te näette, että tonne on tilaa ja tuolla on se pohjois-itä-akseli. Siellä on tilaa rakentaa se. Mutta eikö se ole aika erikoista? Mutta jos te sallitte, niin mä palaan takaisin siihen kuvaan. Mä yritän ihan muutaman minuutin ja sitten mä lopetan, että tämä on muulle puheenvuoro. Mutta nyt joku voi ajatella, että mitä järkeä tuossa temppelin oikeassa paikassa. Se on ihan sama, missä se on. Mäkin ajattelin niin, kun Jumala sanoi, että tutki sitä. Mä ajattelin, mitä järkeä, samahan se on missään. Mutta sitten tuli jotakin yllättävää. Jumala yllättää aina. Mä yritän sen lyhkäisesti sanoa teille. Tuli jotakin todella yllättävää. Nyt mennään ihan väärää paikkaa. Katsotaas. Ootas nyt. Katsotaas, nyt löydän sen kuvan vielä tästä. Mistäköhän se kuva nyt on? Taisi olla täällä. Tää nimittäin, tässä se kuva on. Tää ratkaisee kaiken. Tää ratkaisee tosi paljon. Jeesus sanoo, että hän on elävän veden virta. Ja häneen tulee uskoa, niin kuin Raamattu sanoo. Tiedätkö, mikä on Giihon? Giihon on ainoa vesilähde, maanalainen vesilähde luolassa. Giihon on ainoa vesilähde, elävän veden virtaava lähde Jerusalemissa. Ilman tätä, niin täällä ei olisi kukaan voinut elää. Se on esikuva Jeesuksesta. Giihonin elävän veden virrat on esikuva Jeesuksesta. Sitten kun mä olin Jerusalemissa ja Herran armosta, mä pääsin sinne viikon päästä. Mä olin ensi lauantaina siellä. Ja tiedätkö mitä? Mä kävelin Hiskian tunnelissa, pimeässä tunnelissa maan alla syvällä. Giihonin lähteestä juoksutettiin Hiskian tunnelin kautta vesi. Ja tiedätkö, kun mä kävelin siellä, niin tuli mieleen, että elävä vesi virtaa siellä pimeässä syvällä. Kutsuen pelastukseen. Todella voimalle. Mutta ajatelkaa sitä, että Raamattu tuo esille sen ja Raamattu puhuu tästä eläveden virrasta, että se virtaa, tiedät sä, niin kuin minne se virtaa. Elävesi virtaa. Minne se virtaa Jeesus tänä päivänä? Jumalan temppeli. Se virta tulee sun sydämeen. Tiedätkö mitä? Se virtasi täältä maan alla ja tämä maa oli paljon alempana. Se virtasi tänne temppelialueelle. Ja sieltä se vesi nostettiin, virtava vesi, vaskialtaisi ja he sai pessä virtavassa vedessä. Ja sen aikaisesti, niin sitä ei olisi voitu juoksuttaa vettä virraten tänne ylös. Tässä on iso matka ylös mennä. Ja tiedätkö, mitä Herra sanoi mulle? Että temppelin paikka on nyt, kun sä tutkit, että se ei nyt ollut vaan se, että se on täällä. Että nyt joku snoppi, että sä oot viisaana jotakin sanoa, siitä ei ole kysymys. Vaan kysymys on siitä, että silloin kun totuus vääristetään, niin kuin tässä temppeliasiassa saatetaan tonne, niin katkassaa yhteys eläveden lähteeseen Jeesukseen. Perinne on tämä, ja se katkaisee elävän veden yhteyden Jeesukseen. Koska se elävän vesi Jeesus esikuvallisesti, niin se virtasi tänne, sillä oli suora yhteys temppeliin. Ei tänne voinut virrata se vesi. Eikö se ole aika mielenkiintoista? Elikkä tämä ei ole nyt vaan kysymys pelkästään, että missä temppelin paikka on. Sekin on hyvä, että tiedetään, että se oli täällä. Vaan se, että on kysymys Jeesuksesta esikuvallisesti. Sä olet Jumalan temppeli ja Jeesus virtaa suoraan sun sydämeen. Se reitti oli tässä sinne. Se reitti ei ollut tuolla.
Ja sen takia se reitti on Raamatussa totuus. Pyhä Henki vahvistaa sen ja voimistaa sen ja antaa sille voimaiselle totuudelle. Ja se kuljettaa, tiedät sä, elävä vesi virta kuljettaa sua eteenpäin oikeaan suuntaan. Eli tämä on tärkeämpi asia, tiedät sä, niin kuin me ajateltiinkaan. Mutta mulla ei ollut tässä enempää, että jätän tämän tähän, mutta onko teillä mitään, haluatteko kysyä tästä tai tuliko joku vastaväite tai jotakin?